Nyt kun firmalle on selkeytynyt se, että 25 pinnaa tarvitaan liikevaihtoa lisää aivan uusilta asiakkailta, niin on tosi tärkeää lähteä avaamaan se, että miten nämä 25 pinnaa oikein hankitaan. Ja tässä on tosi avainasemassa tässä keskustelussa se, että paljonko me tarvitaan niitä yksittäisiä asiakkaita. Jos me vaikka tarvitaan 500 000 euroa lisää myyntiä näiltä uusilta asiakkailta, niin mikä on meidän keskimääräisen asiakas, mitä se tuo meille vuodessa meille taloon? Siinä me tiedetään, että nyt me tarvitaan vaikka 20 uutta asiakasta. Ja sitten sitä lähdetään sitä yhtälöä avaan siitä, että 20 uuteen asiakkaaseen me tarvitaan vaikka 60 tarjouspyyntöä. Ja sitten se yhtälö lähtee taas eteenpäin siitä, että 60 tarjouspyyntöä, niin montako tapaamista me tarvitaan ja montako me liidejä tarvitaan. Ongelma on se, että johto ei tiedä, että paljonko me tarvitaan sinne markkinointiin budjettia, jotta me päästään tällaisiin tuloksiin. Ja tämä johtuu siitä, että sitä markkinointia ei pystytä mittaamaan sieltä ihan alusta alkaen. Eli ei tiedetä sitä, että paljonko me tarvitaan verkkosivuvierailuita, paljonko me tarvitaan näyttökertoja, klikkejä, jotta me saadaan tämän verran verkkosivuvierailuja ja tämän verran esitteiden latauksia ja niin poispäin. Jos tätä ei tiedetä, niin markkinoinnin budjetointi on semmoista niin kuin tikkatauluheittoa, että laitetaan sinne nyt semmoinen luku, mikä nyt sattuu siihen sopimaan. Silloin kun lähdetään tekemään kasvua, niin pidemmällä aikajänteellä on tosi tärkeää, että pystytään sanomaan se, että 5 000 eurolla kuukausipanostuksella me saadaan tällaisia tuloksia aikaan. Koska silloin sitä liiketoimintaa on helpompi monistaa ja kasvattaa eteenpäin, kun nämä statsit on tiedossa.